Terve Saunasimo täällä pitkästä aikaa. Te ootte varmaan miettineet, että mihin mä katosin. Mihin mä hävisin. Totuus on se, että ei vaan tuntunut siltä, että tekis mieli tehdä ollenkaan videoita enää ikinä. Mutta nyt pitkästä aikaa taas mulla on tullut semmonen into pelata jälleen lisää. Mutta joo. Ei muuta kuin mennään videon pariin. Se olisi Saunasimo täällä ja eiköhän mennä tämän videon pariin. Joo, mitä helvettiä ne on täällä tehnyt? Missä on base? Täällä oli se hei, tää mä oon tutkinut. Hei! Mun mutakakku ja mun OG-base. Mikäkään tää rakentaa? On Netherportal. Kuka muistaa tän Ai saatana. Simo on salainen kellari. Oliko vaan salainen? No niin. Sori jos täältä välissä kuuluu taustamelu. Hyi toi cave näyttää pimeälle. Miksi mulla ei oo mun modeja päällä? Ei venäkään mä nopea laita. Mulla on catch-upatu tässä pelissä välissä. Onko se päällä? Onhan se päällä. Yes. Perhana, kun pitäis löytää joku kato ruokaa. Pitäisikö olla houkuttelemassa eläimiä? Joo. Muutama koivu. No ja tehdään näistä tikkuja. Kun pitäis tehdä joku farmikki. Vittu, oiskohan mulla bone meille? Toivottavasti. Ei. Oh. Vittu kaikki. Mulla on niin paljon dirttiä, että vois vaikka korjata tämänkin.
Mutta mitä varmaan alkaa lopettelemaan, niin se oli Saunasimo täällä. Morjens.